Tällä kertaa koe, jossa on Volvo V90 Cross Country. Se sijoittuu kaupunkimaasturien ja tavallisten autojen välimaastoon korkeamman maavaransa vuoksi. Lähdetään sitten kokeilemaan tuonne liikenteeseen, miten tällainen oikea kartano Volvo oikein toimii siellä. Ja kun tästä lähdetään Volvo V90 Cross Countrylla liikkeelle, niin tuntuma on kyllä heti. Voi sanoa, että tässä autossa on kyllä heti sellainen jämäkkä ja turvallinen tämä fiilis. Ja kun katsotaan tämä näkymää, mikä kuljettajalla tässä avautuu, niin se on kyllä viimeistelty kaikilla tavoin. Ja näkymät ovat erittäin hyvät mittaristoon ja tuohon isoon näyttöön. Ja kyllä tuntuu siltä, että myös hallintalaitteet ovat helposti tässä kuljettajan ulottuvilla ja näkyvillä, että Volvo on kyllä erittäin hyvin onnistunut täällä ohjaamossa, kuten se on onnistunut aiemminkin. Tässä Volvossa on kyllä heti tunne, että dieselmoottori, joka tuolla keulalla autoa liikuttaa, niin siellä on se reilut 200 hevosvoimaa, joka kyllä saa auton liikkeelle varsin näppärästi ja jouheasti. Ja tämän päivän dieselit kyllä pärjäävät edelleen oikein hyvin. Monessakin suhteessa sekä päästöjensä suhteen että sitten käytettävyyden ja polttoainetalouden kannalta niin oikein hyvä. Volvon tuntuma tiehen on kyllä jämäkkä ja ohjaus on ehkä hiukan sellainen tunnottoman oloinen, mutta tämän koko luokan autossa kyllä tämä tuntuma on aivan riittävä ja hyvä. Ja tässä on varmaan ajateltu sitten myös sitä, että autossa on sitä omaa tyylikkyyttä myös niiltä osin. Ja hyvältähän tämä tuntuu kyllä tietä tällä ajaa. Sisältä tämä Volvo on kyllä oikein viimeistellyn oloinen nahkasisus. Ja sitten tässä mallissa vielä tuo lasikatto, kun se on auki, niin tuo mukavasti avaruuden tuntua. Ja tilaahan täällä kyllä on sekä kuljettajalle edessä että sitten kartanlukijalle ja sitten takana ihan samoin. Ja kuten Volvo on ikään kuin se leima kartanomalli, niin kyllä perältäkin tilaa löytyy, että tällä kartanolle pääsee vallan mainiosti kaupungista. Sitten V90 Cross Countrylla hiukan mutkikkaammalle tielle ja autohan on sillä tavoin jo aika kookas, mutta tuntuma on erittäin jämäkkä näihin mutkiin. Tämä auto kyllä todellakin tuntuu siltä, että se pitää paikkansa omalla kaistalla. Ja otetiehen on kyllä erittäin hyvä ja eipä tämä juuri kallistele näissä tiukissakaan mutkissa. Volvohan valittiin vuoden autoksi Suomessa. Eikä ihme, ja kun tämä V90-malli tuli, niin auto- ja liikennetoimittajat valitsivat todellakin V90 suoraan vuoden autoksi Suomessa. Ja kyllähän nämä turva- ja ajo-ominaisuudet ja tyylikkyys, niin kyllähän ne ovat erinomaista laatua. Näin sitten Volvo V90 Cross Countrylla tällaiselle hiekkatielle. Ja jos nyt Cross Country nimensä mukaisesti, niin tämähän sopii tännekin aivan erinomaisesti ja autolla kyllä pääsee vähän huonommankin mökkitien näppärästi perille ja ilman mitään sen kummempia ongelmia. Maavaraa on juuri sen verran lisää, eli se kymmenisen senttiä, että pahimmat kuopat ja töyssyt kyllä tällä pystyy ajamaan jopa ylitse. Volvo V90 Cross Country tarjoaa kyllä todellakin paljon tilaa ja tyylikkyyttä. Siinä on oikea auto kartanomaiseen makuun.